Oppitunti 1. Kokojen ostaminen. Ensimmäisessä kerroksessa olevat ovat mahtavia. Kyllä, älä unohda tarkistaa tuotteiden kokoa ja istuvuutta. Täysin. Oikean koon löytäminen on erittäin tärkeää mukavuuden kannalta. Kyllä, ja se voi säästää aikaa, kun kokeilet asioita. Tunnen itseni aina varmemmaksi vaatteissa, jotka istuvat hyvin. Minä myös. Sillä on suuri ero siinä, miten kantaa itseäsi. Pidetään silmällä kauppoja, jotka tarjoavat hyviä pukuhuoneita. Hieno idea. On mukavaa, että meillä on paikka, jossa voimme kokeilla asioita. Olen innoissani ostosmatkastamme. Oppitunti 2. Paluu kotiin. Hän on aina iloinen saadessaan kotiin Walesiin ja olla ystäviensä kanssa. Se kuulostaa ihanalta. Mikään ei ole samanlaista kuin olla rakkaiden kanssa. Kyllä, ja tällä hetkellä hän käy tyttökoulua, eikö niin? Kyllä. Olen kuullut, että nuo koulut voivat luoda vahvoja siteitä ystävien kesken. Täysin. On varmasti mukavaa jakaa kokemuksia muiden tyttöjen kanssa. Kyllä. He voivat tukea toisiaan ainutlaatuisella tavalla. Voin kuvitella, että näiden vuosien aikana solmitut ystävyyssuhteet ovat erityisiä. Ehdottomasti. Nuo muistot voivat kestää loppuelämän. On hienoa ajatella, kuinka koulu muokkaa elämäämme. Oppitunti 3. Vieraiden mukavuus. Haluamme, että jokaisella vieraallamme on mukava oleskelu. Täysin. On tärkeää varmistaa, että he tuntevat olonsa kotoisaksi. Kyllä. Mihin toimenpiteisiin ryhdymme parantaaksemme heidän kokemustaan? Voisimme tarjota tervetuliaiskoreja, joissa on välipaloja ja paikallistietoa. Se on hieno idea. Se lisää heidän oleskeluun persoonallisuutta. Lisäksi korkealaatuisten liinavaatteiden ja hygieniatuotteiden tarjoaminen voi vaikuttaa. Ehdottomasti. Pienten yksityiskohtien mukavuudella on suuri merkitys. Olen samaa mieltä. Huolehditaan siitä, että vieraamme lähtevät hyvillä muistoilla. Kyllä. Iloinen vieras on paikkamme paras mainos. Oppitunti 4. Hiusten leikkausasetukset. Katso nyt, kiitos, onko kaikki hyvin? No, haluaisin leikkaukseni sivuilta lyhyemmiksi. Selvä. Entä huippu? Haluatko sen pysyvän samana? Kyllä, haluan pitää pituuden päällä, mutta ehkä lisätä kerroksia. Se kuulostaa hienolta. Kerrokset voivat todella lisätä tekstuuria ja liikettä. Täsmälleen. Uskon, että se antaa hiuksilleni raikkaan ilmeen. Varmistan, että sekoitan sivut kauniisti yläosan kanssa. Täydellinen. Odotan innolla, miten se käy. Aloitetaan sitten. Varmistan, että rakastat sitä. Oppitunti 5. Uuden-Seelannin maatilat. Uuden-Seelannin maatilat ovat myös kuuluisia herkullisista hedelmistään. Kyllä. Ilmasto on täydellinen erilaisten hedelmien kasvattamiseen. Täsmälleen. Olen kuullut, että heidän omenansa ja kiivit ovat erityisen suosittuja. He ovat. Rakastan heidän tuotteidensa tuoreutta.
On hämmästyttävää, kuinka paikallinen maatalous voi tukea myös taloutta. Täysin. Ja se edistää kestäviä käytäntöjä, mikä on tärkeää. Luulen, että vierailu niillä maatiloilla olisi uskomaton kokemus. Kyllä. Haluaisin nähdä, kuinka he kasvavat ja korjaavat hedelmänsä. Suunnitellaan matka Uuden-Seelannin maatalouden aarteisiin. Oppitunti 6. Navigointi joukkoliikennejärjestelmissä. Bussien ja junien kauttakulkujärjestelmä on täällä varsin tehokas. Todella. Onko helppo navigoida? Kyllä, se on melko käyttäjäystävällinen, selkeät kyltit ja kartat. Se kuulostaa hienolta. En halua eksyä matkoillani. Älä huoli, autan sinua selvittämään sen, kun olemme perillä. Kiitos. Jos joku tuntee järjestelmän, se on helpotus. Lisäksi se on usein nopein tapa kiertää kaupunkia. Arvostan sitä. En halua tuhlata aikaa kuljetuksiin. Täsmälleen. Muista suunnitella reitit etukäteen. Oppitunti 7. Kohtuullisen korvauksen neuvotteleminen. On tärkeää olla itsevarma, mutta silti tahdikas, kun puhutaan palkasta. Kyllä. On tärkeää, että ilmaiset haluavasi oikeudenmukaisen korvauksen. Täsmälleen. Se osoittaa, että arvostat taitojasi ja panoksiasi. Ja kohteliaisuus voi auttaa pitämään keskustelun positiivisena. Täysin. Kyse on tasapainon löytämisestä viestinnässä. Olen samaa mieltä. On tärkeää puolustaa itseään ammatillisesti. Harjoitellaan, kuinka lähestyä näitä keskusteluja tehokkaasti. Hieno idea. Roolileikit voisivat auttaa meitä tuntemaan olomme paremmaksi. Kyllä. Uskon, että se lisää luottamustamme tuleviin keskusteluihin. Oppitunti 8. Päivittäiset rutiinin muutokset. Se on hienoa. Millaisia muutoksia olet tehnyt päivittäiseen rutiinisi? Olen alkanut herätä aikaisemmin, jotta minulla olisi enemmän aikaa itselleni. Se on ennakoivaa toimintaa. Miten se on toiminut sinulla? Se on ollut virkistävää. Tunnen itseni tuottavammaksi koko päivän. Voin kuvitella. Aamulla voi olla niin rauhallista. Kyllä. Käytän sen ajan myös päivän tavoitteiden suunnittelemiseen. Se on fiksu strategia. Aikomusten asettaminen voi todella keskittää energiasi. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää aloittaa päivä positiivisesti. Jaetaan rutiinimme ja katsotaan, mitä muuta voimme parantaa. Oppitunti 9. Joukkoliikenteen ymmärtäminen. Voitko auttaa minua bussiaikataulujen kanssa? Varma. Voin antaa sinulle aikataulun sen helpottamiseksi. Se olisi hienoa. Haluaisin tietää parhaat reitit. Täysin. On tärkeää suunnitella etukäteen mukavuuden vuoksi. Kyllä. Haluan välttää turhat viivytykset. Ymmärrän. Käydään läpi sinulle parhaiten sopivat ajat. Täydellinen. Arvostan apuasi tässä.
Ei hätää. Autan sinua mielelläni. Huolehditaan siitä, että meillä on kaikki järjestetty ennen matkaamme. Oppitunti 10. Lukijan asetukset. Kysely rohkaisee lukijoitaan selvittämään, millaisia tarinoita he pitävät. Se on fiksu lähestymistapa. Se auttaa räätälöimään sisältöä yleisölleen. Kyllä. Eräässä kyselyssä lukijoilta kysytään, haluaisivatko he nähdä enemmän henkilökohtaisia tarinoita. Mielenkiintoista. Henkilökohtaiset tarinat voivat todella kiinnostaa lukijat syvemmällä tasolla. Täsmälleen. Ne resonoivat usein enemmän kuin yleiset artikkelit. Mielestäni on tärkeää, että lukijat tuntevat olevansa yhteydessä sisältöön. Kyllä. Se luo yhteisöä jaettujen kokemusten ympärille. Haluaisin nähdä kyselyn tulokset. Minä myös. Olisi mielenkiintoista tietää, mitä lukijat pitävät. Oppitunti 11. Kanadan historia. Kanada on suhteellisen nuori maa, joka on ollut erillisenä kansallisena kokonaisuutena vasta vuodesta 1867. Kyllä, on kiehtovaa, miten sen historia muokkaa sen identiteettiä nykyään. Täsmälleen. Sen kehityksestä vuosien varrella on niin paljon opittavaa. Olen samaa mieltä. Kanadan matka on ollut ainutlaatuinen, varsinkin monimuotoisuuden kannalta. Kyllä. Monikulttuurisuus tekee siitä niin mielenkiintoisen paikan. Pidän siitä, kuinka historia vaikuttaa nykyaikaiseen Kanadan kulttuuriin. Täysin. Se on sekoitus monia perinteitä ja taustoja. Haluaisin tutkia yhdessä lisää Kanadan historiaa. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Sukellaanpa siihen syvemmälle. Oppitunti 12. Musiikillinen menestys. Hän teki välittömän menestyksen oopperoillaan, eikö niin? Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka nopeasti hän sai tunnustusta. Kuningatar Anne myönsi hänelle kuninkaallisen eläkkeen, mikä oli suuri kunnia. Täysin. Se osoittaa, kuinka paljon he arvostivat hänen panoksensa taiteeseen. Kyllä. Hänen teoksensa herättivät todella suurta suosiota yleisön keskuudessa tuolloin. Mielestäni on tärkeää tunnistaa kulttuurin vaikutus yhteiskuntaan. Ehdottomasti. Taide voi heijastaa ja vaikuttaa yhteiskunnallisiin muutoksiin. Haluaisin tietää enemmän hänen elämästään ja työstään. Minä myös. Tutustutaan hänen oopperoihinsa ja niiden historialliseen kontekstiin yhdessä. Oppitunti 13. Ateriasuunnittelu. Ajattelin tehdä erilaisia alkupaloja, pääruokaa ja jälkiruokaa. Se kuulostaa herkulliselta. Mitä alkupaloja sinulla on mielessä? Harkitsen täytettyjä sieniä ja juustolautasta. Ne ovat mahtavia valintoja. Täytetyt sienet ovat aina yleisön suosikki. Täsmälleen. Pääruoksi ajattelin pahdettua kanaa vihannesten kanssa. Nam. Pahdettu kana on lohdullista ja tyydyttävää. Ja jälkiruoksi ehkä suklaamussea. Oi, kuulostaa hämmästyttävältä. Suklaamousse on täydellinen tapa lopettaa ateria. Tehdään ostoslista, jotta saamme kaiken tarvitsemamme.
Oppitunti 14. Metsästystekniikat. He metsästivät valaita ja myös hylkeitä odottamalla hylkeiden nousemista pintaan. Se on mielenkiintoinen tekniikka. Sen on täytynyt vaatia paljon kärsivällisyyttä. Kyllä, ja se osoittaa, kuinka hyvin he ymmärsivät eläinten käyttäytymisen. Täysin. On kiehtovaa, kuinka perinteiset menetelmät ovat usein niin tehokkaita. Täsmälleen. Nuo tekniikat olivat silloin ratkaisevia selveytymisen kannalta. Ihmettelen, kuinka paljon tästä tiedosta on siirretty sukupolvien kautta. Se on todennäköisesti merkittävä osa heidän kulttuuriaan ja identiteettiään. Kyllä. Luonnon ymmärtäminen on elintärkeää yhteisöille, jotka luottavat siihen. Ihailen, kuinka he elivät sopusoinnussa ympäristönsä kanssa. Oppitunti 15. Historiallisia pohdintoja. Isämme synnyttivät tälle mantereelle uuden kansan, joka sikisi vapaudesta. Kyllä, ja omistautunut väitteelle, että kaikki ihmiset on luotu tasa-arvoisiksi. Se on voimakas lausunto, joka on resonoinut läpi historian. Täysin. Nuo ihanteet loivat perustan demokratialle. On mielenkiintoista pohtia, kuinka nämä periaatteet ovat kehittyneet. Kyllä. Ne innostavat tasa-arvoliikkeitä edelleen tänään. Täsmälleen. Se on muistutus siitä, että taistelu oikeuden puolesta jatkuu. Olen samaa mieltä. Meidän on edelleen pyrittävä yhteiskuntaan, joka ylläpitää näitä arvoja. Juhlitaan näitä ihanteita työskennellessään kohti parempaa tulevaisuutta. Oppitunti 16. Iltarentoutuminen. Katsoin televisiota ja söin jotain töiden jälkeen. Se kuulostaa kivalta. Katsoitko jotain mielenkiintoista? Kyllä, sain kiinni uudesta sarjasta, josta olen nauttinut. Rakastan rentoutumista hyvän esityksen parissa pitkän päivän jälkeen. Täysin. Se on loistava tapa rentoutua ja paeta hetkeksi. Soititko ystävällesi sen jälkeen? Kyllä, puhuimme viikon loppusuunnitelmistamme. Se kuulostaa hauskalta. Ystävien kanssa on aina mukava tavata. Kyllä. Se auttaa minua tuntemaan yhteyden ja rentoutumisen. Oppitunti 17. Huonepyyntö. Haluaisin yhden hengen huoneen. Selvä, anna minun tarkistaa saatavuus puolestasi. Kiitos. Toivottavasti löytyy kiva huone. Kyllä, meillä on ihana yhden hengen huone valmiina sinua varten. Se kuulostaa täydelliseltä. Mitä mukavuuksia siinä on? Siitä on upea näköala ja kaikki mukavuudellesi oleellinen. Ihana. Arvostan huomiota yksityiskohtiin. Se on meidän ilomme. Haluamme, että jokainen vieras tuntee olonsa kotoisaksi. Odotan innolla oleskeluani täällä. Oppitunti 18. Lumoavat vedet. Kristallinkirkas turkoosivesi ja valkoiset hiekkarannat ovat vain lumoavia. Olen täysin samaa mieltä. Se tuntuu paratiisilta. Kyllä. Luonnon kauneus on todella kiehtovaa noissa paikoissa. Voin jo kuvitella rentoutuvani rannalla.
Täsmälleen. Pelkästään meren lähellä oleminen on niin virkistävää. En malta odottaa, että pääsen ottamaan kuvia maisemista. Kyllä. Muistakaa vangita jokainen hetki. Odotan innolla tätä seikkailua meren rannalla. Minä myös. Siitä tulee unohtumaton. Oppitunti 19. Ateriasuunnittelu. Muista vain suunnitella ateriat ja tehdä luettelo ennen lähtöä. Se on hieno neuvo. Se auttaa pysymään järjestyksessä matkoilla. Täysin. Hyvä suunnitelma voi säästää aikaa ja stressiä. Kyllä. Lisäksi on helpompi noudattaa terveellistä ruokavaliota tällä tavalla. Täsmälleen. Välipalojen pitäminen käsillä on myös fiksu teko. Olen samaa mieltä. Se estää tarpeettoman kulutuksen epäterveellisiin vaihtoehtoihin. Tehdään yhdessä ruokailusuunnitelma matkallemme. Hyvä idea. Voimme keksiä joitain helppoja reseptejä mukaan otettavaksi. Olen innoissani voidessani suunnitella aterioitamme ja nauttia yhdessä ruoanlaitosta. Oppitunti 20. Puhuminen lukijoille. Haluamme lukijamme päättävän, millaisia tarinoita he pitävät. Se on hieno lähestymistapa. Se sitoo heidät sisältöön. Kyllä. Eräässä kyselyssä lukijoilta kysytään, haluaisivatko he saada enemmän henkilökohtaisia tarinoita. Se on mielenkiintoista. Henkilökohtaiset tarinat resonoivat usein syvemmin. Täysin. Ne luovat yhteyden kirjoittajan ja lukijan välille. Kyllä. Se saa sisällön tuntumaan paremmalta ja autenttisemmalta. Kannustetaan yleisöämme jakamaan ajatuksiaan siitä, mistä he nauttivat. Ehdottomasti. Palaute on erittäin arvokasta kiinnostavan sisällön luomisessa. Odotan innolla heidän vastauksiaan. Oppitunti 20. Kanadan historia. Kanada on suhteellisen nuori maa, joka on ollut erillisenä kansallisena kokonaisuutena vasta vuodesta 1867. Kyllä, se on kiehtovaa. On mielenkiintoista pohtia sen matkaa. Täysin. Sen identiteetin kehitys on ollut merkittävää. Kyllä. Kanada on kehittänyt oman ainutlaatuisen kulttuurinsa vuosien varrella. Täsmälleen. Se on sekoitus monia vaikutteita, mikä on kaunista. Rakastan sitä, kuinka se kattaa sekä alkuperäiset juurensa että monikulttuurisuuden. Kyllä. Tämä monimuotoisuus rikastuttaa sen yhteiskuntaa huomattavasti. Tutustutaanpa lisää Kanadan historiaan ja sen kasvuun. Ehdottomasti. On niin paljon opittavaa ja arvostettavaa. Oppitunti 22. Musiikillinen menestys. Hän teki välittömän menestyksen oopperoillaan, mikä on vaikuttavaa. Kyllä, on uskomatonta, kuinka nopeasti hän sai tunnustusta. Kuningatar Anne myönsi hänelle kuninkaallisen eläkkeen, eikö niin? Kyllä, se osoittaa, kuinka paljon hän arvosti hänen panoksensa taiteeseen. Täysin. Se korostaa kulttuurin merkitystä yhteiskunnassa. Ihailen, kuinka taide voi johtaa näin merkittävään tukeen ja tunnustukseen. Kyllä.
Se on muistutus siitä, kuinka luovuus voi vaikuttaa historiaan. Haluaisin tietää lisää hänen oopperoistaan ja niiden teemoista. Minä myös. Sukellaan syvemmälle hänen elämäänsä ja töihinsä. Oppitunti 23. Aamukävelyt. Kuulostaa täydelliseltä aamulenkille. Täysin. Meidän pitäisi joskus mennä yhdessä. Kyllä. Tykkään aloittaa päivä raikkaalla ilmalla ja liikunnalla. Minä myös. Se todella antaa minulle energiaa loppupäiväksi. Onko sinulla suosikkireittiä, jota haluat kulkea? Nautin yleensä kävelystä järven rannalla, maisema on kaunis. Se kuulostaa ihanalta. Veden ääni on niin rauhoittava. Kyllä. Lisäksi näen usein ankkoja ja muita villieläimiä matkan varrella. Tulen mielelläni mukaan seuraavana aamun kävelylle. Oppitunti 24. Monumentille pääseminen. Muistomerkille pääset taksilla tai julkisilla kulkuvälineillä. Kuulostaa kätevältä. Onko helppo navigoida? Kyllä, se on melko suoraviivaista. Kyltit ovat selkeät ja reitit hyvin merkittyjä. Arvostan sitä. En halua eksyä tutkiessani. Älä huoli, autan sinua selvittämään asian, jos tarvitset apua. Kiitos. Tunnen itseni varmemmaksi, kun tiedän, että minulla on suunnitelma. Lisäksi joukkoliikenne voi olla hauska tapa tutustua kaupunkiin. Täysin. Se antaa sinulle mahdollisuuden kokea paikallista elämää. Tarkistamme aikataulut ennen lähtöä. Oppitunti 25. Säätarkastus. Muuten, oletko jo katsonut huomisen sään? Ei vielä. Miltä se näyttää? Kuulin, että aurinko paistaa ja sateen mahdollisuus myöhemmin päivällä. Se on hyvä tietää. Otan sateenvarjon mukaan varmuuden vuoksi. Älykäs ajattelu. Aina on parempi valmistautua. Kyllä. En halua joutua sateeseen ilman suojaa. Täsmälleen. Suunnitellaan sitten toimintaamme sään mukaan. Hyvä idea. Voimme aloittaa ulkoilusta ja tarvittaessa siirtyä sisätiloihin. Odotan päiväämme, satoi tai paistoi. Oppitunti 26. Sairaalakäynti. Minun täytyy saada risat pois, mikä tarkoittaa matkaa sairaalaan. Voi ei. Oletko hermostunut siitä? Vähän, mutta tiedän, että se on yleinen menettely. Se on totta. Monet ihmiset ovat tehneet sen ilman ongelmia. Kyllä. Toivon vain sujuvaa paranemista jälkeenpäin. Autan sinua kaikessa, mitä tarvitset toipumisesi aikana. Kiitos. Se merkitsee minulle paljon. Tietenkin. Varmista, että sinulla on kaikki valmiina sairaalakäyntiä varten. Hieno idea. Pakkaan laukun, jossa on tarvikkeita. Oppitunti 27. Lipun merkitys. Tarkoituksena oli pieniä lippuja, jotka annettiin julkiseen seremoniaan osallistuville ihmisille. Se on mielenkiintoista.
Mikä merkitys noilla lipuilla oli? Ne edustivat usein pääsyä eksklusiivisille alueille tai tapahtumiin. Näen. Tuntui varmasti erikoiselta pitää hallussaan yksi noista lipuista. Kyllä. Se loi tunteen kuulumisesta johonkin tärkeään. Rakastan, kuinka pienissä esineissä voi olla niin paljon historiaa ja merkitystä. Täysin. On kiehtovaa, miten perinteet kehittyvät ajan myötä. Tutkitaanpa lisää tällaisten seremonioiden historiaa. Hieno idea. On niin paljon opittavaa kulttuurisesta merkityksestä. Oppitunti 28. Kynsien pureskelutapa. En tiedä, lopettaako veljeni koskaan kynsien pureskelua. Se on yleinen ongelma monille ihmisille. Miksi luulet hänen tekevän sen? Mielestäni se on hermostunut tapa, hän aikoo lopettaa joka tammikuussa. Se on mielenkiintoista. Uuden vuoden lupauksista voi olla vaikea pitää kiinni. Täsmälleen. Hän todella haluaa päästä eroon tottumuksesta, mutta kamppailee. Ymmärrän, voi olla vaikeaa muuttaa juurtuneita käyttäytymismalleja. Kyllä. Yritän tukea häntä, mutta se on lopulta hänestä kiinni. Ehkä hän voisi kokeilla tekniikoita ahdistuksensa hallitsemiseksi. Se on hyvä idea. Autetaan häntä löytämään joitain toimivia strategioita. Oppitunti 29. Uuden uunin ostaminen. No, ostin äskettäin uuden uunin tehokkuudestaan tunnetulta merkiltä. Se kuulostaa jännittävältä. Mitä ominaisuuksia siinä on? Siinä on konvektioasetus, joka kypsentää ruoan tasaisesti ja nopeasti. Se on upeaa. Rakastan uuneja, jotka voivat säästää aikaa keittiössä. Kyllä. Siinä on myös itsepuhdistusmahdollisuus, mikä on valtava plussa. Oi, se on hengenpelastaja. Siivous voi olla sellainen työ. Tiedän. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan uusia reseptejä sen kanssa. Sinun pitäisi. Ruoanlaitto on vieläkin nautinnollisempaa upealla uunilla. Suunnitellaan pian ruoanlaittoilta, jotta voin esitellä sen. Oppitunti 30. Yhteisön sitoutuminen. Kuluneet 20 vuotta ovat olleet yhteisöllemme tärkeitä. Kyllä. On mielenkiintoista nähdä, miten olemme kehittyneet yhteiskuntana. Olemmeko olleet yhteisössä alusta alkaen? Uskon niin. On tärkeää tunnistaa juuremme. Kyllä. Ymmärtäminen, mistä olemme kotoisin, auttaa meitä arvostamaan nykyhetkeä. Täysin. Se muokkaa identiteettiämme ja arvojamme. Olemmeko valmiita ottamaan vastaan liian yksinkertaisen lauseen kuvaamaan edistymistämme? Kyllä. On tärkeää tunnustaa sekä saavutuksemme että haasteemme. Olen iloinen, että keskustelemme tästä, se auttaa meitä pohtimaan matkaamme. Oppitunti 31. Työn vaatimukset. Mitkä ovat tämän viran vaatimukset? Vahvat vuorovaikutustaidot ja kokemus ovat välttämättömiä. Tuossa on järkeä. Hyvä viestintä on avainasemassa missä tahansa työssä. Täsmälleen. Se auttaa tekemään tehokasta yhteistyötä muiden kanssa. Ovatko he etsimässä erityisiä pätevyyksiä?
Kyllä. He suosivat hakijoita, joilla on tausta projektin hallinnasta. Selvä. Tämä kokemus voi todella parantaa joukkueen dynamiikkaa. Täysin. Mielestäni se on tärkeää sujuvan toiminnan kannalta. Pidetään silmämme auki näitä vaatimuksia vastaaville mahdollisuuksille. Oppitunti 32. Aterian suunnittelu. Haluaisin tehdä paahdettua kasvispastaa ja salaattia. Se kuulostaa herkulliselta. Mitä muita ainesosia tarvitsemme pastaan? Lisää valkosipulia, oliiviöljyä ja tuoreita yrttejä makua varten. Hieno idea. Tuoreet yrtit täydentävät aina ruokaa. Täsmälleen. Mietitään myös millaista salaattia tehdä. Entä yksinkertainen sekoitettu vihreä salaatti kevyellä vinegretillä? Kuulostaa täydelliseltä. Se tasapainottaa pastan runsautta. Kyllä. Muista kirjoittaa ylös kaikki mitä tarvitsemme. Olen innoissani kokkaamaan yhdessä ja nauttimaan ihanasta ateriasta. Oppitunti 33. Tavaroiden lainaus. Jos haluat joskus lainata puutarhatyökalujani, kerro minulle. Tietenkin. Haluaisin käyttää niitä pienessä puutarhaprojektissani. Ole vain varovainen niiden kanssa, ne ovat melko teräviä ja niitä on käsiteltävä oikein. Lupaan kohdella heitä huolellisesti. Puutarhanhoito on niin palkitsevaa. Se todella on. Nautin nähdessäni kovan työni tulokset puutarhassa. Sama täällä. Omien kasvien kasvattamisessa on jotain tyydyttävää. Täsmälleen. Suunnitellaan päivä, jolloin voit tulla lainaamaan niitä. Kuulostaa hyvältä. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan puutarhassani. Autan mielelläni, jos tarvitset vinkkejä matkan varrella. Oppitunti 34. Health Focus. Hei, kuinka voit? Kuulin, että olet keskittynyt terveyteen. Voin hyvin. Kyllä, olen yrittänyt syödä paremmin ja liikkua enemmän. Se on upeaa. Mitä muutoksia olet tehnyt rutiinisi? Olen alkanut kokata enemmän kotona ja vähentänyt roskaruokaa. Se on hieno lähestymistapa. Kotitekoiset ruuat ovat yleensä terveellisempiä. Täysin. Lisäksi tykkään kokeilla uusia reseptejä. Onko sinulla viime aikoina valmistamasi terveellinen suosikkiruoka? Kyllä, tein viime viikolla quinoa-salaatin, jossa oli paljon kasviksia, ja se oli herkullista. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin joskus kokeilla tuota reseptiä. Oppitunti 35. Turvallisia matkoja. Turvallista matkaa ja kerro meille, jos tarvitset muuta. Kiitos. Arvostan tukea. On aina mukavaa tuntea olevansa välitetty. Tietenkin. Matkustaminen voi olla stressaavaa, mutta se voi myös olla jännittävää. Ehdottomasti. Odotan innolla uusien paikkojen tutkimista. Se on henki. Varmista, että otat paljon kuvia. Hei on. Rakastan muistojen vangitsemista seikkailuistani. Ja älä unohda kokeilla paikallista ruokaa.
Täysin. Ruoka on yksi matkailun parhaista puolista. Jos tarvitset suosituksia, laita minulle viestiä.